Reserviläisliitto täyttää tänä vuonna 70 vuotta ja tämä tapahtuma on heidän juhlavuoden huipentuma. Tämän päivän aikana meillä on mahdollisuus tässä Kansalaistorin alueella tutustua muun muassa Puolustusvoimain kalustoon, pelastusalan viranomaisten toimintaan sekä maanpuolustusjärjestöjen että Reserviläisliiton yhteistyökumppaneiden tapahtumapisteisiin, joten käykäähän tutustumassa niihin aina tuonne kello 16 saakka. No Terhi, mitäs mielenkiintoista meiltä löytyy tuolta esittelyalueelta ja ketä eri alan toimijoita sieltä löytyypi? Hyvää huomenta munkin puolesta ja tervetuloa tänne Reserviläisliiton 70-vuotisjuhlatapahtumaan. Silloin yli 2 vuotta sitten, kun me alettiin miettiä tätä tapahtumaa, niin ajateltiin, että jalkaudutaan tänne kansan pariin, eli tullaan esittelemään tänne maanpuolustusta, Reserviläisliiton toimintaa, muiden yhteistyökumppaneiden toimintaa ja se viranomaisten toimintaa, jolloin toteutuu tässä tapahtumassa hienosti kokonaisturvallisuusteema. Ja Reserviläisliittohan on tänä päivänä yli 50 000 jäsenellä Suomen suurin maanpuolustusjärjestö. Ja liiton piste löytyy tästä keskeltä tuommoinen harmaa kontti. Ja siellä voi mittauttaa vaikka sitten voimaa ja myöskin liittyä liiton jäseneksi. Käykää tutustumassa liiton toimintaan, jos ei se vielä ole tuttua. Sitten meillä on erittäin kattavat viranomaiskalustoesittelyt täällä, eli Puolustusvoimat. Sitten meillä on maanpuolustuskoulutus siinä vieressä. Poliisilta on erittäin hieno kalustoesittely, eli muun muassa tämä johtopussi, jota ehkä harvemmin on nähty näissä tapahtumissa. Myöskin ratsupoliisit näyttää olevan täällä paikalla tällä hetkellä. Meillä on rajavartiolaitos ja sitten meillä on Tullin piste täällä ja Tullin läpivalaisuauto on myöskin täällä paikan päällä. Sitten meillä on useita muita liiton yhteistyökumppaneita, muita maanpuolustusjärjestöjä ja täällä on myöskin useita pisteitä, mihin voi ampumatarkkuutta kokeilla, eli esimerkiksi Vantaan reserviläisten SRA-piste on tässä keskellä, eli sovellettu reserviläisammunta, joka on erittäin suosittu laji myöskin Reserviläisliiton jäsenistön keskuudessa. Siinä voi käydä kokeilemaan, miltä se SRA tuntuu. Ja sitten on myöskin Säresentterin ampumapiste.
Näin, hyvä yleisö. Jatkamme täältä lavalta haastattelutuokiolla. Saamme haastatteluun tyylikkäät herrasmiehet Eversti Eero Svanbergin, joka toimii puolustusvoimissa vapaaehtoisen maanpuolustuksen tarkastajana, sekä Reserviläisliiton puheenjohtaja Kari Salminen. Tervetuloa, herrasmiehet. Kiitos. Ja kysytäänpä aluksi Eversti Eero Svanbergiltä, että vapaaehtoisen maanpuolustuksen tarkastaja, mitäs hänen tehtäviinsä kuuluu? Joo, kiitos. Hyvää huomenta kaikille. Vapaaehtoisen maanpuolustuksen tarkastajan, jos 3 pointtiin kerää tuon tehtävän, niin ensimmäinen tehtävä on ohjata sitä vapaaehtoista maanpuolustuskoulutusta, jota annetaan. Ja niin, että se kaikki perustuu niihin operatiivisiin vaatimuksiin, mitä puolustusvoimat haluaa. Sitten toisena voisi sanoa, niin kuin totta kai aina, niin vapaaehtoisen maanpuolustuskoulutuksen kehittäminen. Ja meillä on juuri valmistunut ministeriön johdolla raportti tuossa maaliskuun lopussa, kuinka sitä tullaan lähivuosina kehittämään. Ja sitten kolmantena vieressä seisoo Kari, Reserviläisliiton puheenjohtaja, niin tämä yhteistoiminta niin MPK kuin kaikkien reserviläisjärjestöjen kanssa, niin siinä oikeastaan pähkinänkuoressa ne tärkeimmät tehtävät. Juuri näin. No, Eversti Eero Svanberg, millainen maanpuolustustahto meillä suomalaisilla on? No sanoisin, että tällä hetkellä maailman korkein. Ja kun katsoo tännekin, niin täällä on paljon erilaisia järjestöjä, on yleisöä paikalla. Eli sanon näin, että maailman korkein maanpuolustustahto ja sitten toisekseen pitää kehua totta kai omaa organisaatiota, niin mehän olemme tällä hetkellä Puolustusvoimat luotetuin viranomainen tässä maassa. Ja kun on käynyt tuolla ympäri ämpäri Suomea, niin kärkisanoma on se, että vapaaehtoisen maanpuolustuskoulutuksen tärkein tehtävä on maanpuolustustietoisuuden ja osaamisen lisääminen niin valtakunnallisesti, alueellisesti kuin paikallisesti. Ja sillä me ylläpidetään tätä korkeata maanpuolustustahtoa. Ja kaikki ne tapahtumat ja harjoitukset, mitä olen nähnyt ja kokenut, ne ei ainakaan heikennä sitä maanpuolustustahtoa. Eli kaikki on ollut erinomaisesti järjestettyä toimintaa. No, vaikuttiko NATOon liittyminen millään lailla tehtäviisi, Eversti Eero Svanberg? No ihan varmasti vaikutti ja vaikutti varmasti myös puolustusvoimien ulkopuolella aika moneenkin toimijaan NATOon liittyminen. Me ollaan NATO, se on niin kuin se lähtökohta tänä päivänä. Me ollaan osa NATOn pelotetta ja puolustusta. Ja nyt jos ajatellaan, jos nyt otetaan konkreettista, missä se näkyy, kieli, termit, yhteiset käsitteet ja tämä kansainvälisen toiminnan lisääntyminen ei pelkästään kahdenvälisissä, mutta myös monenvälisissä suhteissa. Ja NATO on tullut jäädäkseen. Juuri näin. Vaihdetaanpa sitten paikkaa, otetaan tänne Reserviläisliiton puheenjohtaja Kari Salminen. Terve, Kari. Joo, kiitos ja hyvä yleisö. Tervetuloa munkin puolesta tähän tapahtumaan. Tämä on mukava nähdä teitä täällä näin runsain joukoin. Kyllä, kysytäänpäs Karilta hieman veteraanitoiminnasta, jossa Reserviläisliitto on myöskin vahvasti mukana, eikös vaan? No joo, kyllä näin on ja se on meidän yksi arvopohja kulmakivistä ja jos se katoo meiltä suomalaisilta, niin meidän maanpuolustustahdolle käy huonosti. Se on liitossa erittäin arvostettu asia ja sitten meidän jäsenyhdistykset pitää siitä koko Suomessa huolta. No heijastuuko toimintaa mitenkään sotaveteraanien joukkojen harveneminen? No totta kai, nythän on sillä, että poistuma on kova ja kohta viimeistä miestä tai naista viedään. Meille on erittäin tärkeää se, että me kunnioitetaan sitä perintöä ja niitä perinteitä, mitä me on heiltä saatu. Ja se on meille niin kuin tärkeä asia ja mä toivon, että me ei unohdeta sitä asiaa. Juurikin näin. No puhutaanpa hieman ammuntatoiminnasta. Sekin on oleellinen osa reserviläisyyttä. Millaisessa kunnossa meillä Suomessa on ammuntapaikat ja liittyykö niihin mahdollisesti jotain parannettavaa, Kari? No nyt päästiin aiheeseen. Ammunta on reserviläisen yksi tärkeimpiä osaamisalueita ja meillä on ampumarataverkoston kanssa tällä hetkellä todella paljon ongelmia. Meillä on noin 750 rataa Suomessa, mistä on noin puolet luvitettuja ja loput on prosessissa. Ja ampumarata-asiat on
on siellä, missä ne on kunnossa, mutta meillä on paljon tekemistä. Erityisesti minkä asioiden kanssa? Se on tämä ampumaratojen ympäristöluvitusasia, niin se tökkii meillä tällä hetkellä todella pahasti. Aivan. No, kysytäänpäs kummaltakin Eerolta ja Karilta, että värvätäänkö kautta rekrytoidaanko täällä uutta porukkaa tänään vapaaehtoisen maanpuolustuksen pariin ja toisaalta myöskin reserviläistoiminnan pariin? Vastaako Kari ensiksi? No mä tietenkin toivon, että nämä meidän kaikki jäsenjärjestöjen ja omien ihmisten puolesta niin koitetaan niin paljon rekrytä porukkaa sisälle kuin on, ja hyvin sitä on tullutkin, että tässä on nyt 2-3 vuoden aikana tullut 20 000 jäsentä lähes uutta meilläkin liittoon. Ottaako Eero samaan kysymykseen? Joo, kiitos. Mä näen asian sillä tavalla, että vapaaehtoinen maanpuolustustoiminta on harrastus siinä kuin mikä muukin harrastus. Ja jos sen kokee merkitykselliseksi, niin tervetuloa mukaan. Siitä hyötyy niin yksilö, yhteisö kuin yhteiskuntakin. No millaiset terveiset Eero ja Kari antaa meidän maanpuolustustapahtuman loistavalle yleisölle? Terveiset. Pienet terveiset, joo, ja toivotukset tähän päivään. No niin, koittakaa nauttia päivästä, keli suosii meitä ja täytyy muistaa, että tämä kaikki työ tehdään yhdessä. Tämä ei ole yhden, ei miehen eikä liiton eikä viranomaisorganisaation asia, vaan tämä on kaikki yhdessä tekemistä. Sillä me saadaan tästä hyvä. Ei muuta kuin koittakaa viihtyä tänään. No ja annetaan vielä haastattelun loppusanat eversti Eero Svanbergille, jolla oli hyvä. Joo, kiitoksia ja onnittelut vielä kerran Reserviläisliitolle 70 vuoden taipaleesta. Puolustusvoimat omilla kehittämistoimenpiteillään pitää huolen siitä, että maanpuolustustahto pysyy korkealla ja toivottavasti myös ihmisten valmius osallistua tämän maan puolustamiseen. Joskus on eräs arvostettu kenraali sanonut, että Suomi on puolustamisen arvoinen maa. Näin se on ja aina. Kiitos. Ne oli hienot loppusanat. Kiitoksia eversti Eero Svanberg ja Reserviläisliiton puheenjohtaja Kari Salminen. Ja mukavaa päivää teille. Noin. Näin lavalle on saapunut tyylikkäitä soittoniekkoja. Täällä on MPK Etelä-Suomen soittokunta, Kera kapellimestari Heino Koistisen. Ja tästä tunti eteenpäin he hallitsevat lavaa ja viihdyttävät teitä, joten olkaapa hyvät. Kiitoksia, kiitoksia. Kiitoksia, kiitoksia. Tervetuloa myös soittokunnan puolesta kaikki tähän tilaisuuteen. Niin kuin kuulitte, niin me soitellaan tässä tunnin verran musiikkia. Soitetaan tuttuja marsseja ja sitten tuttuja, voisiko sanoa, viihdebiisejä.
Näin, hyvä yleisö. Nyt meillä on täällä lavalla arvovaltainen vieras. Pikkulottana toiminut Marja-Leena Bergqvist. Annetaanpas aplodit Marja-Leenalle. Me otetaan Marja-Leenan kanssa tässä pieni jutustelutuokio ja jutellaan kaikkia mukavia. Noin, heipä hei Marja-Leena. Hei. Te palvelitte maatamme aikoinaan pikkulottana. Minkäs ikäinen silloin olitte? 9-vuotiaana aloitin. Juuri näin. Ja millaisia asioita siellä pikkulotissa opeteltiin? Ensiapua opetettiin ja sitten ennen kaikkea meidän tehtävä oli lähettää sodassa oleville sotilaille jotakin herkkuja, me leivottiin paljon ja sitten ennen kaikkea me kudottiin villasukkia, koska varsinkin talvisotahan oli hirvittävän kylmä. Ja mikä oli tähdellinen kudottava oli myöskin kypäräsuojat, koska se metallinen kypärähän paljassa päässä olisi ollut kohtalokas. Tärkeitä tehtäviä. No millaista se elämä sitten sota-aikana noin ylipäänsä oli? Siellä tehtiin villasukkeja, tehtiin kypäräsuojaa, mutta minkälaista muuten oli sodan aikana olla pikkulottana? Omalta kohdaltani mä jouduin väestösuojelutehtäviin, mutta vasta jatkosodan alettua, koska me asuimme Helsingissä ja kävimme koulua siellä, niin meidän korttelin väestösuojeluvalvoja huolehti siitä, että jokaisessa talossa oli joku, joka paimensi ihmiset suojaan ja huolehti sitten, jos jotakin tapahtui, niin hälytyksiä ja paikalle apua. No pysyikö siellä pikkulottana ollessa se maanpuolustustahto aina kovana vai hiipikö joskus mieleen semmoinen, voiko sanoa, epätoivo? Mä olin liian nuori ollakseni epätoivoinen, koska mä uskon, että tätä pitäisi kysyä varsinaisesti lotilta ja ennen kaikkea rintamalotilta. Sen takia, että siellä saattoi tulla kyllä epätoivo, mutta me nuoret, meillähän se oli vaan suuri seikkailu, meiltä odotettiin hirveästi. Kyllä. No, mitäs tuntemuksia silloin oli, kun sitten päästiin vihdoin monen vuoden jälkeen siihen rauhan aikaan? Onko siitä jäänyt muistikuvia? Se oli hirvittävä pettymys se rauha ja aiheutti syvää pelkoa sen takia, että valvontakomissio tuli maahan ja hirvittävät sotakorvaukset iskettiin päälle ja kaikki pelkäsivät, että me ei pystytä suoriutumaan niistä sotakorvauksista. Mutta jälkeenpäinhän me on sitten ruvettu kutsumaan niitä vuosia vaaran vuosiksi, että eihän me suotta pelätty. Kyllä. No vaikuttiko nämä pikkulotta-ajan kokemukset sitten myöhempään elämäänne? Siellä sanottiin, että siellä ainakin on hyviä kaverisuhteita jäänyt, eikö vaan? Kyllä se vaikutti useammallakin tavalla. Ensinnäkin meidän Helsinki 10-osasto, johon minä kuuluin, niin se oli hitsautunut yhteen ja sitten vaikka me hajaannuttiin omiin kouluihimme, kun sota oli ohi, niin sitten kun me tulimme koulusta ulos ja menimme yliopistoon, niin siellähän me yliopiston kuppilassa niin meidän kerho kokoontui taas. Ja sitten toinen paikka, missä tuli vastaan näitä hyviä ystäviä, oli tämä, no nyt mä hukkasin sen, mutta
munkit ja nämä, niin niitä jaettiin ja mä olin 30 vuotta jäsenenä ja tein työtä, mutta enää 10 vuoteen en ole enää jaksa. Mutta se oli pitkä pätkä, se 30 vuotta sitä hommaa, eikös vaan? No millä mielin Marja-Leena Bergqvist katsoo nykyään tätä hieman rauhatonta maailmantilannetta? Jos mä rehellisesti sanon, niin kauhuissani. Sen takia, että varsinkin nuorten ihmisten puolesta pelottaa. Kuinka he pystyvät suunnittelemaan elämänsä, kun koko tulevaisuus on aivan, en tiedä, holtittomien ihmisten käsissä. Että kaikki on niin sumeeta, on vaikea tehdä suunnitelmia. Että mä toivon, että nuoret jaksaa ja että tulevaisuus heille aukeaa parempana. Juuri näin, ja olinkin tässä kysymässä, että millaiset ohjeet me nykypäivän nuorille annettaisiin, Marja-Leena Bergqvist? Mikä se olisi semmoisen ykkösohje nykypäivän nuorille? Mitähän mä sitten... Vaikka siihen nyt aika lailla tulikin äsken tuossa kyllä jo vastaustakin siihen, että mitä nykypäivän nuorille olisi ohjeita annettavaksi. Sanoisin, että sitkeyttä, yrittämishalua ja että muistatte oman maanne historian ja sen, että tämä on hyvä maa asua kaikesta huolimatta. Näihin sanoihin on helppo yhtyä, eikö vaan? Annetaanpas raikuvat aplodit Marja-Leena Bergqvist. Kiitokset haastattelusta. Tämä oli suuri kunnia. Kiitoksia. Ja muistakaahan, että Pasilan kirjastossa on toukokuun aikana Pikkulotista näyttely menossa, joten käykäähän hyvät ihmiset tutustumassa myös siihen. Aivan Kotvasen kuluttua meille lavalle saapuu tänne stand-up-koomikko Ville Saarenketo. Meidän sodanajan vahvuudesta 97% on reserviläisiä. Reservin koulutus on pääasiassa kertausharjoituksia ja niillä toki on erittäin suuri rooli, mutta on muutakin. Toinen kokonaisuus, mitä puolustusvoimat järjestää, on vapaaehtoiset harjoitukset. Vapaaehtoiset harjoitukset on monesti sellaisia harjoituksia, mihin siis kutsutaan vapaaehtoisuuteen pohjautuen, niin kuin nimikin kertoo, lähinnä valmistautumaan sitten tuleviin kertausharjoituksiin, esimerkiksi johtajia, kuljettajia. Sitten puolustusvoimien harjoitusten lisäksi on sitten järjestöjen tarjoama vapaaehtoinen maanpuolustuskoulutus. Tässä keskeisimmässä asemassa on maanpuolustuskoulutusyhdistys. MPK, niin kuin sitä kutsutaan, niin tarjoaa erityisesti tämmöistä yksilökoulutusta. Heillä on käytännössä koulutustarjottimella kaikki sama koulutus, mitä puolustusvoimillakin, mutta yksilölähtöisesti. Maanpuolustuskoulutusyhdistys on puolustusvoimien strateginen ja operatiivinen kumppani. Strateginen kumppani tarkoittaa sitä, että toimintamme jatkuu myös poikkeusoloissa. Ja operatiivinen kumppanuus tarkoittaa sitä, että toimimme koulutusorganisaationa yhdessä puolustusvoimien kanssa. Kenelle suosittelisit MPK-kursseja? No kaikille reserviläisille ensinnäkin, varsinkin jos omasta varusmiespalveluksesta on ehtinyt kulua jo tovi. Tekniikat, taidot, ne koko ajan muuttuu, kehittyy. Niistä on hyvä pitää huolta, pitää ne ajan tasalla. Siis kaikki on vapaaehtoista tänne vapaa-ajallaan tullut. Meillä on sekä todella rautaista tekniseen puolen ammattitaitoa tuolla, että ihmisiä, jotka niin siviilityössään on niissä niin kovia asiantuntijoita, joten se palo tehdä tätä on tosi kova. Tätä MPK-koulutusta tukee tärkeimpien reserviläisjärjestöjen, Reserviläisliiton ja Reserviupseeriliiton tarjoama koulutus. Ja se koulutus taas sitten palvelee yksittäisen reserviläisen toimintakyvyn ylläpitämistä ja kehittämistä. Sen pääfunktiona on tietysti maanpuolustustahdon kasvattaminen sekä ylläpitäminen, maanpuolustustietoisuuden lisääminen kansalaisten keskuudessa,
Mutta sitten sen päätehtäviä on henkilökohtaisten taitojen, kuten ase- ja ampumakoulutus, fyysinen toimintakyky, kaikki erilaiset liikuntamuodot, maastotoiminta, ja se palvelee sitten suoraan puolustusvoimien suorituskykyyn. No, meidän ylivoimaisesti tärkein yhteistyökumppani on Reserviläisliitto. Ja paikkakuntatasolla se toiminta on hyvin samanlaista. Se merkittävä ero ehkä sitten on se, että Reserviupseeriliiton jäsenyys lähtee siitä, että henkilö on sotilasarvoltaan vänrikki ja aliluutnantti ja siitä ylöspäin. Sovellettu reserviläisammunta, mistä on lyhenne SRA tullut, se on kasvattanut valtavasti suosiota, ja miksi se johtuu juuri siitä, että ehkä tämän päivän nuoret ei ole enää pelkästään kiinnostuneita rata-ammunnasta, vaan haetaan sellaista toiminnallista. Ja toki toiminnalliset ammunnat palvelee tänä päivänä myös paremmin sitä puolustusvoimien suorituskykyä ja kehittää sitä. Tai jotka haluaa SRA-ammuntaa harjoittaa, niin henkilön on kuuluttava jonkun tämän Reserviläisurheiluliiton alalajiliiton jäseneksi, eli meidän tai Suomen Reserviupseeriliiton tai Maanpuolustuskiltojen liiton jäseneksi, niin silloin olet sitten sen piirissä, että voit tätä harrastaa. Maanpuolustus on niin moninainen kenttä, että sieltä löytyy kyllä niin kuin potentiaalisia sellaisia, niin kuin, ei voi sanoa pelkästään niin kuin tehtäviä, vaan myös mielenkiinnon kohteita. Se on myös harrastuksena aina aika ainutlaatuinen. Tietysti puolustusvoimien tai vapaaehtoisen maanpuolustuskentän koulutus muodostuu erilaisista tällaisista pienemmistä osakokonaisuuksista, jotka ihminen sitten omaa ammattitaitoaan tuo ja hyödyntää. Mutta sitten korostaa se sitä yksilön vastuuta reserviläisen itsensä taholta, eli kehittää itseään niin fyysisesti, henkisesti kuin osaamisten ja omien kiinnostuksen kohteidenkin osalta, ja pitää puolustushallinto tietoisena siitä, mitä itse hallitsee ja mihin suuntaan on kiinnostunut. Kaikkia tarvitaan. Kokki on ihan yhtä lailla tärkeä kuin kyberpuolustajakin ja kaikkia siltä väliltä. Nyt, jos joskus olet kiinnostunut siitä, että haluat kehittää itseäsi, vaikuttaa sun sodan ajan sijoitukseen, päästä mukaan puolustusvoimien harjoituksiin, nyt on sen aika ja nyt on se tilaisuus. Tätä pitää jatkaa, ja tämä on se meidän Suomen puolustuksen perusta.